Ja seuraava vakio tonni 600 lähtö siinä 14. Tero Mäihäniemi, Nokia Nuva Pöse 206 numerolla 20. Mika Raninen, Kauhova Nuva Fiat Bravo. Ja 21 Jani Ruuskanen, Skuderia Palas Pöse 206. Sitten töitä lähdön jälkeen. 14. Tero Mäihäniemi 20. Mika Raninen 21 Jani Ruuskanen. Ja näin sieltä heti yksi kilpailija sitten tuonne lisälenkille ja näin kärjessä tulee numerolla 20 Mika Raninen, sitten siinä Mäihäniemi ja näin Ruuskanen kävi pois tuon lisälenkin ja nyt rauhassa saa sitten ruveta katselemaan, että missä vaiheessa mennään ja mulla on vahva epäilys, että Ruuskanen, mikäli nyt laitteet toimii, niin ottaa lähtövoiton tästä porukasta. Ja tiukkaa on taistelu tuosta ykköspaikalta. Kärjestä tullaan sitten lisälenkille. Raninen, kun sinne puikahtaa lisälenkille. Ja näin, Mäihäniemi ykkösenä, Ruuskanen kakkonen, Raninen kolmantena. Nyt Ranisella on mahdollisuus tulla kakkoseksi tässä lähdössä, mikäli nyt sitten pystyy pistämään pikkusen vauhtia lisää. Mäihäniemi, Ruuskanen, Raninen, mikä ei saa kyllä nyt jäädä yhtään lisää tuosta porukasta. Sen verran kovaa pitäisi pystyä tulemaan ja meneekö Mäihäniemi, ei mennyt, jättää viimeiselleen tuon lisälenkin. Meinaa, että tehdään nyt eroa Raniseen oikein kunnolla. Tero Mäihäniemi ykkösenä, Jani Ruuskanen kakkosena, kolmantena Mika Raninen. Ja nyt pitäisi kyllä sitten Mäihäniemme saada tehtyä pesäeroa muihin, mikäli meinaa ottaa voiton tässä lähdössä. Katsotaan nyt, mitenkä äijän käy. Ja näyttää siltä, että Mika jää kyllä kolmanneksi tässä lähdössä. Ja näin Mäihäniemi menee tuonne lisälenkille. Ja näinkö, että Ruuskanen siirtyy kärkeen. Kyllä Ruuskanen kärkeen, tiukka oli. Ruuskanen, Mäihäniemi ja Raninen. Mäihäniemi ajautuu tuonne pehmeälle. Siinä olisi muuten oltu niin mukavasti kyllä Jani Ruuskasen kanssa rinnakkain, että tiukka olisi taistelu ollut varmasti tuossa ruutulipulla. Lähtövoittoon menee sitten Jani Ruuskanen kakkosena, Mäihäniemi kolmas, Raninen. Ja meillä seuraavana sitten V1600 Crossin toisen alkuerän lähdön. Ja ensimmäisessä lähdössä mukana 20 Mika Raninen, 21 Jani Ruuskanen, 14 Tero Mäihäniemi, 9 Tomi Jutila. Ja näin lähdetään sitten tuohon toiseen alkuerän lähtöön. Ja näin sieltä piikki paikalle, Ruuskanen kakkosena, Jutila kolmantena, Mäihäniemi ja näin sieltä jo Raninen kävi sitten tuon lisälenkin ajamassa. Ja näin Ruuskanen, Jutila, Mäihäniemi ja Raninen. Ja pikkusen meinaa olla levotonta kyllä tuolla Jani Ruuskasen meneminen tuolla kaasukurvissa. Auto meinaa irrota ja sitten mennään kolmas paikalta kiertämään tuo lisälenkki. Elikkä sieltä Mäihäniemi kävi, palasi tuohon kolmas paikalle, Jutila otti kakkospaikan. Näin, Ruuskanen, Jutila, Mäihäniemi ja Raninen. Siinä tuo järjestys. Ja mennäänkö sitten kakkospaikalta? Kyllä, Jutila kakkospaikalta lisälenkille. Ruuskanen jatkaa kärjessä. Miten on Jutila? Tipahtaa kolmanneksi, kakkoseksi nousee siinä Mäihäniemi. Mäihäniemi ja Jutila kiesi, eli sieltä on enää piikkipaikalla oleva Ruuskanen, joka ei ole vielä
lisälenkkiä kiertänyt. Ruuskanen, Mäihäniemi, Jutila. Ja näin tullaan sieltä. Mäihäniemi. Ruuskanen, Jutila. Ja näin sieltä Mäihäniemi, Ruuskanen, Jutila ja Ranin. Koskimaa 21, Jani Ruuskanen 14, Tero Mäihäniemi 10, Tuuli-Anna Rusila 1, Toni Harju 9, Tomi Jutila. Mennään tuolla, mitä on katsonut tuolta Taivaskanavilta noita rallycrossin EM-osakilpailuja. Siellä sitten yleensä nuo häntäpään kutkit käyvät heti ajamassa, jotka tuossa lähdössä käyvät ajamassa heti tuon lisälenkin. Ja niinhän siinä käy nytkin. Koskimaa tulee kärjestä. Ja taisi olla Rusila, joka kävi eli Koskimaa ykkösenä. Kakkosena tulee Mäihäniemi. Jari Koskimaa, Mäihäniemi. Sitten siellä on Ruuskanen, Jutila, Harju. Ja näin tuli Jonna Rusila ainoana kävi tuon lisälenkin ja on kyllä hyvin siinä letkassa mukana Jari Koskimaan johdolla. Tullaan sieltä. Ja mitenkä muut, mennäänkö sitten, mennään nelospaikalta, mennään. Jutila menee tekemään tuon lisälenkin. Ja näin siinä Rusila ohittanut juuri Toni Harjun. Rusila noussut nyt tuohon kolmospaikalle. Ja Koskimaa tekee pesäraa ja nyt sitten ongelmia siellä näyttää olevan Tero Mäihäniemelle. Vauhti hiipuu koko ajan. Ja näin harmin paikka numerolla 14. Tero Mäihäniemi pösö 206 ei toimi niin kuin pitäisi. Jotain siellä on vaihteen kanssa nyt hänellä. Ja katsotaan sitten mennäänkö lisälenkille. Kyllä siellä menee lisälenkille. Nytten. Numerolla 1 Toni Harju. Toni Harju tekee lisälenkin. Ja samaten sieltä Mäihäniemi. Ja näin siellä on Koskimaa ja Ruuskanen, jotka eivät vielä ole lisälenkkiä kiertäneet. Ja näin Jari Koskimaa tulee kärjessä. Koskimaa ykkösenä. Kakkosena tulee siellä tällä hetkellä numerolla 21 Jani Ruuskanen kolmantena. Tuuli-Anna Rusilan neljäntenä on Tomi Jutila viidentenä. Toni Harju kuudentena sitten. Mäihäniemi. Ja nyt sitten katsotaan missä vaiheessa menee Koskimaa ja Ruuskanen tuon lisälenkin. Jari Koskimaa meni nyt lisälenkille. Ja näin Koskimaa tehnyt lisälenkki. Sitten menee sieltä Ruuskanen ja näinkö on Tuuli-Anna Rusila nousee kakkoseksi. Pystyykö pitämään puoli kierrosta ajettavana? Ja näin Koskimaa tulee. Ja näin voittajana Jari Koskimaa Ähtärin urheiluautoilijoista ruutulipulla. Kakkosena tulee sitten Tuuli-Anna Rusila. Kolmantena Tomi Jutila. Neljäntenä Jani Ruuskanen. Viidentenä Toni Harju. Ja kuudenneksi jätetään Tero Mäihäniemi. Näin hyvät ystävät.